että päivä lähti ihan hyvissä fiiliksissä liikkeelle. Ihan normaalia hiihtoloma menossa. Sitten yhtäkkiä iski ihan hirveä fiilis. Siinku vaikea selittää mikä se fiilis on, mutta niin kuin, ei vaan pysty. Meinaa tulla kai pakko mennä käymään nyt jossain näin. Tää olo on aivan kauhe. En toivo tätä kenellekään tätä oloa. Toivotaan parasta. Ai saatana. Oh. Perkele. Pikku on pakko pysähtyä. Tietysti vittu työterveys jossain helvetin Espoossa. Paikassa, jossa vittu en ole ikinä ollutkaan. Ja tunnetusti mun suuntavaisto on myöskin helvetin paska. Joten yrittää tästä niin jatkaa sitten reippaasti. Vittu mikä olo, tää on ihan hirveet. Ei lääkärikään pysty ihmeitä tekemään, mut niin paljon henkistä taakkaa tämmönen sairastuminen tuo, että ammatti-ihmisen kanssa juttelu rauhoittaa. Mitä se nyt lääkäri sano? Nyt olisi hyvä, että menet suoraan kotiin ja pysyt siellä. Ja niinhän se on. Mitäs muutakaan voi. Olo on vähän parempi. Selkeästikin askel hyvä antaa paremmin. Nyt mukavaa mennä himaan ihan luvan kanssa. Hyvää teki muutaman tunnin nokoset. Selkeästikin oli sen tarpeessa. Siis olen ennenkin käynyt lääkärillä hassujen vaivojen takia. Mutta luonnollisesti tällä kertaa ilmassa on pelkoa. Ja että niin mitä sitä nyt saakaan kaikkialta. Ja yleensä ne lääkkeet on sellaisia, että niin sun pitää vaan tehdä enemmän. Mikä on hassu, koska mä yrittänyt käydä kuntosalilla ja mä luulen, että mulla olisi kaikki paikat kondiksessa, mutta nämä oireet oli niin voimakkaat, että mä ajattelin, että niin onks nää nytten se, minkä kaikki saa. Mut se, mitä nytten lääkäri antoi mulle, jonka mukaan sitten sen pitäisi auttaa tähän, niin se oli kyllä oudon juttu, mitä ikinä on se tullut saatua. Nimittäin se antoi mulle tällaisen. Semmonen uusi petikaveri tuli tähän perheeseen. Tää oli vähän tämmönen vitsivideo. Toivottavasti teilläkin on kiva keskiviikko.